Huomenta, vaan Seppo. Ensin yksi kysymys. Otatko kahvia tai jotain? Hevosen. Oi. Leipää. Kiitos. Mä tein isoäidin reseptin mukaan. Että eiköhän laiteta pannu porisemaan. Jos vaikka kapinoitkin. Ei. Rahkapuulia ja nää on vielä ihan lämpimiä. Ui saakeli! Mitäs? Kengänkuva persuksiin. Höpö. Mitä toivo? Mikä niin? Etteis yhtään häpeä. Niin. No hyvä on. Ei me täällä niitä syödä. Ottaisit sä kalvia? Et voi olla tosissas. Ota tää. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Ismo lopeta! Perhana! Anteeksi. Terve menoa! Tämä pannu muutti tänne jäädäkseen. Mulla on pallo hallussa. Ole hyvä ja poistu. Onks kaikki kunnossa? Kiitos kun muistutit mua. Onks nuo sun oireet sitten semmosia, että ne yleensä liittyy tuohon sun perussairauteen? Jos olisin kaikessa rauhassa saanut kaataa sen tonne astiaan. Ai. Sattuuhan sitä, kun viski virtaa ja järki seisoo. Ei siitä kirjallisesti sovittu. Ottaisit sä Hevosen. Oi. Leipää. No, hyvä olla. Mennään tonne keittiöön. Mihin aikaan sun koulu alkaa? Ai. Koita nyt rauhoittua! Anteeksi, että mä oon myöhässä, mutta mä tulin kukkakaupan kautta. Sen verran sanon vaan, että vaarallisen paljon alat kuulostaa äidiltäs. 5 eurolla. Vankilaan! Miten helkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Vastaa mulle yhteen asiaan rehellisesti. Niin varmaan, joo. Minkä takia sä oot nykyään aina niin kireä? Mitä? Mulla oli vähän muita asioita hoidettavana ennen tukkua. Siinä ilmoituksessa olevaan numeroon vastaat sinä. 30 euroa. Vain taivas on rajana. Ai jaa. Hei! 5 tonnia! Ja rahkapuulia. Ja 5 euroa takaisin, näin ole hyvä. Oikein valmistettuna se on täysin hajutonta toimintaa. No, mutta aika hölmö juttu muuten laittaa nyt leipää hevosen suuhun, kun yleensä se on meikäläinen, joka laittaa hevosta leivän päällä omaan suuhun. Ja nyt sä luulet, että se talli on jotenkin täällä, niin kuin ihaha.